pallo nyt tulee. Noah Pallas. Mutta sieltä tulee. Sieltä tulee Haik Moussa Kanian paikalle ja selvittää tämän tilanteen tyylillä. Nyt tulee välistä hyvä syöttö. Danny Barrow pääsi jo nokikkain. Leikkaa kumminkin keskustaa kohti. Karjalainen tekee oikealta ohi juoksun, mutta Danny Barrow ottaa oman jalan vapaaksi ja lähettää aika hyvän näköisin pommin sinne. Antto Lepola kumminkin hereillä vielä hakamaalilla. Karjalaisen pallo taka-alueelle. Se tulee vaarallisesti ja kakkospallo jää vielä pelattavaksi. Ja se on Riku Selander, joka siitä pääsee hakemaan, mutta ei onnistu Selander. Rogerson nostaa palloa maalille, tulee aina Drammelle. Nyt näyttää Viljanen, laittaa jo vähän siinä. Näyttää ensin, että on jopa reagoimassa tähän tilanteeseen. Kyllähän siinä varmaan käsi. Nyt tulee hyvä pallo, katsotaan tämä ensin. Alvarado Morin pääsee puskemaan tähän. Ei saa kumminkaan tarpeeksi voimaa tähän ja Pennaselle lopulta helppo työ. Mutta katsotaan tämä tilanne. Nuo europlayerit alkavat Seinäjoella ensi viikolla, niin sinne halutaan tämä yysi miehitys ja hyvän näköinen laukaus tulee. Pennanen hakee vielä alakulmasta tämä Rogersonin laukauksen. Barrow keskustaa Forsströmille. Forsströmikin on ollut todella aktiivisesti. Mukana tulee Karjalaiselle se peliin. Paras paikka ja Karjalainen tällä takaa yläkulmaa. Upea viimeistely. 31. peliminuutti AC Oulun. Tyylikäs suoraviivainen hyökkäys päättyy siihen, että AC Oulun kapteeni Rasmus Karjalainen huudattaa oululaisyleisöä ensimmäistä kertaa tänään. Karjalaiselle 7. myyri. Tekee hyvää miehelle, niin kuin muistetaan Karjalaisellakin. Talvi oli hankala. Vielä ei ole harvemmilta joukkueilta hirveänä ensi kauden suunnitelmissa. Nyt lähtee Selander hakemaan pilkkua ja juurikin Moussa Kanian siinä mies paikallaan, joka nyt muuraa päänsä omin käsinsä. Ei ole uskoa tätä Viljasen tuomiota ja Viljanen antaa luvan Lepolamaalilla. Karjalainen, heikko laukaus alakulma Lepolalta, ei mitään poissa, hieno torjunta Forsström. Kolmatta kertaa kulmutuksessa. Pallon takana nyt tulee lyhyt kuvio. Pallas takakulmaa kohti ja vajaa metrin mennä verran sinne Lepolan vartioman yläärimän päältä tämä laukaus menee. Tunteet tähän on rikottu. Näin ei kumminkaan tapana. Bulgakov vasen jalka vapaaksi ja etualaa kulmaan. Ei mene kaukaa. Hyvä haasto Danila Bulgakovilta. Maatu Hakala. Ykköskassari paikkaa pitänyt aika vahvasti itsellään. Valleskano nyt oikealta puolella näkee, että maali edessä on menossa. Mastokangas ja Mastokankalta upea takavasara viimeistely. Juan Lescano näkee siinä vaihdosta. Vaihtomiehet tuovat sen muutoksen ja Mastokankaltakin upea viimeistely. Tänään on nähty semmoista pientä herkuttelua, ehkä sellaista joku voisi sanoa, että ylimääräistä, mitään harvemmin näkee painettomassa tilassa. Näiltä tyypeiltä löytyy myös kikka-arsenaalista tämmöistä pientä jekkua ja no, nähdään sitä. Niin sanotusti tosi paikoissakin, mutta on upea maali. Juan Lescano oikeasta laidasta. Ei nyt aivan hirveästi ole pallo. No, nyt katsotaan tämä tilanne ensin. Rogerson, raame vähän myöhässä. Maali edestä löytyy. Juan Lescano. Ja Affi maaliviivalta. Ja Affi näyttää. Affi nyt menettää kummallisesti pallon. Rogerson nostaa palloa eteenpäin. Maissa Fall sieltä. Löytyy. Mastokangas tekee myös saman pallon juoksuja lopulta. Nyt.
Nyt menee läheltä. Oululaisyleisö huokailee. Näyttää vähän, että Paananen hyvä syöttö laitaan. Pallas Kollin myös menossa, tulee Tainiolle. Nyt näyttää, että Tainio lähtee itse hakemaan. Takakulman lähettää. Lepola joutuu siihen retkumaan. Ei kumminkaan laita näppeä väliin. Näin on. Petri Viljanen viheltää ottelun päättyneeksi. Lähtökohtaisesti maaleja vähän ennakoitiin, ehkä jopa vähän enemmän, mitä niitä lopulta nähtiin. Niin kuin tuossa ottelun alla, niin se on ollut maalivahti Juhani Pennanenkin sanoi, että todennäköisesti ei nollia tulla näkemään, nyt kun panokset on ottelu sinällään kyseessä.